Sarjassa tiedostaen ja selvästi eilisestä maalin tappiosta IFK:lle sisuntuneena, Jokerit lähti ottelun ensimmäiseen erään hyvin latautuneena. Maaleja ei kuitenkaan saatu aikaan hyvistä tilanteista huolimatta. Toisessa erässä Jokerit painaa edelleen päälle, kunnes Moilan saa ensin 2-minuuttisen ja heti sen päätyttyä yhdistelmä Riihijärvi, Melametsä ja Arima avaa vihdoin maalitilin ja purkaa suurimmat paineet ajassa 27-43. Tilanne 1-0. 33 minuutin kohdalla ovat jälleen asialla Arima ja Melametsä. Ja vain puolen minuutin päästä tuosta Melametsän maalista Tiinus sohaisee hyvin sijoittuneena kiekon savolaisen selän taakse, ei luja, mutta tarkka. Sälynöä lisää Jokerien johdon jo 4-0 rangaistuslaukauksella aivan toisen erän lopulla ja nyt on viimeistä erää pelattu reilut 5 minuuttia. Jokereilla on hurmio päällä ja Melametsä tekee toisen maalinsa. Tilanne on 5-0 ja ottelu ratkennut. Hieman yli minuutti ennen loppua soi jälleen Riihijärvi, Halonen ja Longbacka. Jokerien voittonumerot Lukkoa vastaan 6-0. Jokerit ansaitsi voittonsa, kentän parhaat Anssi Melametsä 2 maalia ja Jarmo Uronen, joka puolestaan piti maalinsa puhtaana. Jokereiden pahin kilpakumppani KK ylsi 2 kanneet ottelun muita vähemmän. Keskikastin joukkueet Jyväskylä, HPK ja Saipa voittivat ottelunsa